Did she just say what I think she said? Changing what? Changing everything. For the better. I need you to understand this. We're going to remake the world. You and I. How? I don't have time to go into details, but there's a place we go when we dream. Story time. Different cultures have different names for it. The Aranda people of Australia call it dream time. Think of it as the initial state of all matter and energy in every possible universe. The blueprint. All realities originated in this initial state, and they remain entangled, evolving, one universe affecting another. Wave energies are fueled by dreams. Particles in our world are entangled with particles in Arcadia because they were created together in story time. Eingana has the power to change the wave field, and thus the observable universe through dreams. Okei, joo. Mä jotenkin rupesin miettimään sitä, että onko tässä tavallaan just sellainen niinku alternative... No siis alternative universe siinä mielessä tietysti Markuuria ja näin päin pois. Mutta tavallaan niinku just kun se puhuu siitä, että miten Zoe oli siellä Europolisissa, niin se oli tavallaan niinku ihan oikea fyysinen versio Zoesta, mikä oli siellä. No, kyllä mä ehkä jotenkin on kartalla. Mä oletan, että me saadaan nää kaikki kysyä niinku läpi. Wati, the dream machine. They must somehow. Niin, mikä on tää Wati, joka nyt oli kumminkin edellisessä pelissä tosi isosti esillä? How does Arcadia fit into Mä oletan, että me saadaan kysyä nää kaikki kyssärit. Jos ei saada, niin mä oon vähän niinku ehkä mad. Mut katsotaan nyt vielä tarkkaan, että jos me saadaan ottaa vain yksi, että mikä me halutaan kysyä. What about my friends in ProPast? What about Reza? Nää on kyllä kaikki tosi mielenkiintoisia. Just dreams? Kyllähän niinku Rezan on pakko olla totta, mutta oliko se... Mä nyt otan tän Watin tosta. So what's Waticorp's role in this? Wadi funded us, funded the development of the Dream Machine. We needed to collect and store dream energy. The Dream Machine facilitated that. They thought we were working for them, not the other way around. Wadi just wanted brainwashed consumers. They wanted to sell their silly toy to billions and rule over a virtual world. They have no imagination. Eli ne oli eli nää oli tavallaan vähän niinku kimpassa, mutta Helenalla oli koko ajan omat eri agendat. What about if I dreamed myself into Europolis? What about Reza? My friends? Were they... Dreams? No, you don't understand. They're real. All of it was real, Zoe. You were there in ProPast, a physical projection walking amongst real people. A three-dimensional copy made flesh using the power of dreams. And they never realized. Well, at least most of them didn't. I sent someone to protect you in case anything went wrong. It's a good thing I did, too. Things spun out of control. Falk Friedman saved your life. As for Reza, it's more complicated. He's been an unwitting agent of Wati. His reckless investigations caught their attention. They needed to manipulate the press and they wanted to keep an eye on you. He was an easy tool, so they brainwashed him. We'll fix Reza, I promise. Okei. Joo, mä mietin vaan just sitä edellisen pelin loppua, siinä oli just jotain puhetta siitä, että Rezaan ei pidä luottaa tai jotain. Joo. Mut siis joo, ei se tosiaan meni niinku silleen, että se oli tavallaan niinku... Mut onko se niinku tavallaan... Oliko se Europolis-setti niinku tietyllä tavalla tätä universumia? Mut se oli tavallaan vaan niinku tässä samassa maailmassa kopio, joka oli siellä, mut koko ajan niinku... Zoe oli täällä, vai oliko se tavallaan niinku niin sanotusti alternative universe? Niinku tietyllä tavalla ihan totta, niinku joo. Samaan tyyliin kuin Markuuria. Arcadia. Se ero, tai mä en ihan saanut kiinni, että kummin päin se meni. And Arcadia? One of many worlds spawned from dreams. A world of... I'm a scientist. I don't understand magic. It's chaotic, complex, and unpredictable.
Magic is dangerous and it has no place in a rational universe. But we needed it. We had to bridge the divide in order to store these vast quantities of dream energy. We put things in motion to return you to Arcadia, but you did most of the work yourself. Of course, we had help on the other side, a partner, but he didn't... You did it on your own, Zoe. You were compelled to connect with the primal force that inhabited the initial state before this universe. That was only possible by crossing the divide. Something called you there. Some force guided you. I don't know how to quantify it or explain it, but you succeeded. You absorbed the energy, and it didn't kill you. You got stronger. Strong enough to wake up and break out sooner than anticipated, but the timing ended up being perfect. You've reached your full potential. You're finally ready to interface with Eingana. She's Eingana. Meet Eingana. It took me decades to design and build her. She spans dimensions, taps into the dream energies. She's quite the thing. But she's actually not the first. Wadi had the prototype. They used her to operate the beta version of DreamNet. After she was destroyed, we built Eingana 2. She operates the version of DreamNet currently processing and recording the dreams of hundreds of millions of Dream Machine users. And now, we're reversing the process. With you as the conduit, connecting quantum fields, connecting dreamtime with reality, Eingana will begin to alter our observable universe. Don't look so worried, Zoe. You won't need to do anything. She knows what to do. I've programmed her, and my template will guide her. Together, you'll make a better world. A world without sickness or death. A world without superstition, intolerance. A world where everyone's equal, where justice and compassion will prevail. A world not ruled by corporations or religions, but by science and logic, by rational thought. A better world. Okei, mä just mietin, että niinku se pikkasen koitti nyt selittää että mikä tää niinku on tää... Minkä takia me muutetaan maailmaa tai niinku mikä se on se... motiivi tälle koko setille. Mutta niin, no toi tietyllä tavalla kuulostaa aika ihanteelliselta. Ei oo niinku epätasa-arvoa ja sairautta ja näin päin pois. Mä... Niin. Tavallaan jos sen sanoo tollain, totta kai se kuulostaa järkeä, mutta jotenkin tää tavallaan tää tapa, että muutetaan, millä tavalla se sitten muutetaan maailmaa. I need to stall for time. Keep her talking until I can figure out a way to open this pod. She's waiting for me to respond. I think she needs me to understand. If I don't say anything... How will you accomplish all of this? I know you have more questions, but we need to get started before those goons break down the doors and ruin everything. Helena, wait. Here we go. Joo. Niin mä vähän arvelinkin oikein, että kyllä tässä sattuu ja tapahtuu. Ennen kuin saadaan asiat loppuun. Ollaanko me takaisin Storytimeissa, mistä tämä peli aloitettiin? Crow! Crow? Crow, is that you? I think so. I'm supposed to show you something. What? Why? What are you doing here? And where is here? I don't know. I don't even know how I got here. I'm a bit... I don't feel right. I'm not sure what happened, and I'm not sure I'm all here, if that makes sense. No. No. Yeah, no. I can see how that makes no sense. What are you supposed to show me? Oh, I almost forgot. So the ghost in the machine told me to do this thing. This one last thing.
The ghost said that this has been my destiny all along. I don't expect you'll know what I'm talking about. Crow, I don't even know where this is. A minute ago, I was inside a pod in a lab, and now... We're inside the quantum weave that makes all the stories. This is reality's blueprint. How did I know that? What does quantum mean? What's a blueprint? Well, that explains everything. That was sarcasm. I detect sarcasm. This ghost in the machine, who was it? No idea. I remember nothing before meeting you here, aside from a ghost telling me to show you what I'm about to show you. And I don't even know what that is. Show me what? There's nothing here. Let's go find it. Joo, toi Crow todennäköisesti ei oo, niin, no, kuten huomasit, niin ei oo ihan oma itsensä, se on varmaan vaan luotu sen takia, että Zoe tietää sen. Luottaa ehkä. Does this look at all familiar to you? It looks like a monastery. There you go. Maybe that's it. That doesn't really help. Hey, that looks like a diary. Onks tää se rebelipaikka vai sitten se vankila? Ei kun siis tää on se... Nyt tuli mieleen, siis eikös toi... Dreamfall The Longest Journey alkanut monasta... Vitsi kun ei muista. No, luetaan. I am at the crossroads between waking and dream. One path leads back to the world I left behind. The other path leads to a place of shadows. Between the familiar and the unknown, between certainty and doubt, my choice would seem obvious. Any sane man would turn around, return to the world he knows, forget what he has learned, and live his life in blissful ignorance. But in truth, it is too late. My choice was made many years ago, when I first embarked on this journey. I cannot turn back. I am at a crossroads. But for me, there is only one path. I leave behind these words in the hope that someday they will serve as a map for someone else. To whomever reads this, Godspeed on your journey. If you ever decide to follow in my footsteps, look me up. Brian Westhouse. Joo, just. Brian Westhouse? Kyllä. Our Westhouse? The plot thickens. Thickens or just getting more muddled? I don't know what this is supposed to tell us. That Westhouse is involved? There's that, I guess. Come on, there's more. Joo, mä just muistin, kun toi alkoi, niin mä muistin sen edellisen pelin alun, missä se oli nimenomaan, että se tyyppi meni sinne monasteriin, ja se oli Brian Westhouse. Mä en itse asiassa ole muistanut sitä skeneä varmaan tämän koko pelin aikana. Koska siis mehän tavattiin se Westhouse silloin, oliko se 3. vai 4. kirjassa. Ja siis, mä oon tässä tainnut jossain vaiheessa sanoa kyllä, että mä oon aina vähän epäillyt, että Westhousella kyllä on jotain ehkä vähän isompaa roolia. En muista, onko sanonut. Okei. Itse asiassa joo. Sanoinko mä muuten jossain vaiheessa aikaisemmin, että Brian Westhouse olisi se profetti? Jotenkin tuli sellainen niin yhtäkkiä selvennys itselleni, että se olisi tavallaan se, mistä se Helena puhuu siitä toisesta tyypistä toisella puolella. Koska Westhouse on kumminkin ollut alun perin. Eikö se nyt ole kumminkin lähtöisin niin kuin NSB:n maailmasta? Ja se on ollut sitten siellä ja se varmaan kans haluu jotenkin. Joo, no en tiedä. Se heräsi nyt ensimmäisen mieleen. Mennäänkö me? Ready, traveler. Your journey is about to begin. En mä tiedä, ei tää varmaan mitään tutkittavaa. Aika vähän tässä pelissä on hirveästi jos sellaista ylimääräistä tutkittavaa, niin en mä nyt lähde... Step onto the dais, traveler. Lähde kattelemaan, vaan vedellään tää peli purkkiin. Onko se Brian? Kyllä se vähän näyttäisi Brianilta.
Okay, so what just happened? Portals. They're all over the place. Let's follow him. Through the... Wait! This is the story time. You know this place? I remember. I was here. For a long time. It's the place between. I didn't want to wake up and they needed me. The people who were dreaming. They were sick. I tried to help them. Uh-huh. Interesting. But we need to see what's going on. I'm supposed to show you this. Joo, mä nyt vaan ootan sitä grande. Tässä on sellainen niinku tähän selkeästi johdatellaan jotain isoa paljastusta varten. Annetaan informaatio pelaajalle. Ja mä en rupea sitä tässä kohtaa ite miettimään. What are you doing here? You cannot be here. It will find you. I don't. Where am I? What is this place? How did you get here? Go back the way you came, quickly. You cannot stay. I don't know how to go. It is here. What have you done? What have you done? What do you mean? What? The undreaming. God. What is that? No. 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 What is that terrifying thing? That's the undreaming. I know it is. I feel it. Well, that's going to give me nightmares for a long, long time. The undreaming entered Westhouse. It sure did. Was he looking for it? Is that why he came here? Or was it an accident? I guess that's what you're supposed to figure out. Come on, we have more places to visit. Mä rupeen mietitty tässä päätös, missä me jätettiin Brian Westhouse sinne paikkaan. Mut siis joo, toi Undreaming me ollaan ainakin muistaakseni viime pelissä nähty. En muista oliko ekassa pelissä tai tässä pelissä. Onko se oikeesti Brian Westhouse? Joo. Mä oletan, että mä en ihan tuntista sitä suoraan saattaa, mutta mä oletan, että se oli kun se tuli ton skenen jälkeen. Joo, nyt mä rupesin vaan miettimään sinne heti ekan peliin, missä me tavattiin Brian Westhouse ekaa kertaa. Interlude 4, Songlines. No niin, nyt päästään saagasetteihin takaisin. Mut joo, eli virhepäätös on ehdottomasti siis se, että me päästettiin Briani sinne, tai jätettiin sinne Abnaxesin kämppä. Olin väärässä. Home, sweet home. The house feels strangely quiet. It must be, what, a year since I last visited? And who knows how long it's been for the house. Could be a day, could be decades. Balance. I need to get moving. There's not much time until the song lines align. Let's see. Elixir, a good rope, a spatula. Chop chop saga. Joo, saaga on pikkasen kasvanut viime kerrasta. Se on niinku kuulokkeetkin. Eli se on... Joo. Tää saagan niinkun... Mä oon heitellyt eri kirjojen aikana vähän erilaisia arvauksia. Mutta tää on kyllä niinku kiinnostavaa, että miten tää saaga konnektaa tähän koko settiin. Eliksiiri, rouppi, spatula. Mikä helvetti on spatula? I put away most of their stuff when Papa left.
What's the point in keeping things around? It's not like they're ever coming back. Joo, kyllä tässä niinkun... I'm not sure what to do with the place. It's not like I can put it on the open market. Transdimensional domicile for sale, fully furnished. Beware, temporal shifts and transdimensional tears. Tietyllä tavalla mulla vähän tulee tästä mieleen Bioshock Infiniten loppu, joka mun mielestä ei ollut periaatteessa ehkä itelle niin hyvä. Ja yksi iso syy siinä oli se, että siinä tungettiin pelaajalle niin paljon infoa lyhyen ajan sisään, että mä en ainakaan henkot pystynyt niinku tavallaan siinä hetkessä sitä niinku käsittelemään. Ja tässä on tietyllä tavalla pikkasen samanlainen fiilis. I got pretty good, to be honest, and it comes in handy. There's not that many people who can create songlines. Mitä on songlines? I don't need to shape a songline today. Today, I have paths to follow. Shape a song. Niin, mä rupesin jotenkin miettimään niin kun, just niitä, kun ne loi niitä lapsia, Zoeit sun muut. Olisiko tää niin kun joku niistä luoduista lapsista, joka oli tavallaan piilotettua tänne? Koska täältä on kumminkin tää niin kun world changing potentiaali selkeästi. I don't know if I like it. Mun mielestä on ihan hieno. Voisin ottaa kyllä tollasen taulun itselleni. I barely remember her. And I barely think about her anymore. It was time to let go. Oh, I was a handful back then. It's a miracle Papa didn't lock me in my room. Not that it would have done much good. Paths and portals everywhere. Mä en tiedä miksi mulle tuli jotenkin, tää nyt on tälleen rakos, onks tässä mettän keskellä? Okei, sitten ei selkeästi hirveästi tekstuuria luotu. Mä en tiedä miksi mulle tuli joku yhtäkkiä mieleen, että taas niinkun App Nexusin jossain yläkerrassa, mutta eihän se voi olla. Eihän se voi olla pitää paikkaansa. I devoured those books when I was younger. It was all I had of the outside world. My books and Uncle Galeth. But he was careful not to say too much. He knew I was too curious. Uncle Galeth, niin se oli se tyyppi, joka oli vähän niinku ulkopuolelta tunnin aina vieraat. Tässä on kyllä niinkun... I'll move those out of here someday. Niin paljon vielä kysymyksiä. Niin paljon vastauksia saamatta. No, sama kämppä taas kerran päästään tutkimaan. Päästäkö me edelleenkään tänne? I still don't like to go into the downstairs. It's not anchored in the same way. There are rifts, ether vapors, not to mention, void beetles. Void beetles, herra jumala. Joo. Taas päästään tutkimaan samaa kämppää. Vähän vanhemmalla saagalla vaan. Eli mitä meillä oli? Köysi, eliksiiri ja sitten pitää tehdä joku spatula, mikä se ikinä onkaan. Nyt meikäläisen englanninkielen taito taas pikkasen pettää. Siinä on vissiin, ainakin näyttäisi vähän sellaiset, että voisi tehdä jotain eliksiiriä. I'm out of the elixir. Okay, I knew that. No worries, Saga. This is all part of the plan. I'm fairly certain the recipe's in the compendium. There should be enough time to prepare a bottle. Prophecies can't be wrong, can they? No. Right? What are the prophecies? Make the elixir of delayed... Mitä? Delayed onset of death. Okay. Let's see. Elixir of extraordinary extra-human strength, elixir of multiple consecutive climaxes, elixir of selective remembrance. There. Elixir of delayed onset of mortality. That's the one. Keep ticking after you've taken a licking. Page 108. Dried blood bog blossoms, leaf of void oak, boiled in strong liquor. Those things should be easy enough to find around here. Tääkö mun muistaa ulkoa? Ei onneksi. Joo, okei. Likööriä, void oak leaves ja dried blood bog blossoms. Selvä. Eiku etsimään. Mama was beautiful.
I guess I got my looks from Papa. No, et sä tassuman näköinen. No joo. Sä oot vähän tällaisen niinkun vahvat piirteet. Ei ehkä ihan mun makuuni, mutta... Papa was so worried about the cracks reopening, he checked the wall every day for decades. The song lines are not yet aligned, and I need to get everything together before then. Jaa. No jätetään se ovi nyt auki. En tiedä saaks täs kiinni. Ei sitä vissiin saa aina. Kerran avattava ovi. I put away most of their stuff when Papa left. What's the point in keeping things around? If I was making a broth to cure path sickness, sure. Delaying death? Not so useful. Shepherd's Heart. Siinä on hienon kuuloinen kasvi. Okei, sitä me ei tarvita. Siinä on... Onko nää niitä leavesia? Isn't the house supposed to take care of all living things inside it? I didn't know I had to water the flowers. Oh, but wait, maybe... Dried blood bog blossoms. Aha, check. Ei sitten. Mä ajattelin, ne on niitä void leavesia vai mitä nyt olikaan. I'm not sure I like that reminder. She haunted us for so long, and her ghost took Papa away from me. Mikä? It was Mama's, but there's nothing of her left here now, just things. I'm not a writer. I can play, I can paint, but I didn't inherit her talents. I don't think I'm ever moving back. Maybe in my twilight years? No. There are better places, warmer places. Jaa. Tässä on kyllä ihan sellainen mielenkiintoinen... Mä oikein saa ihan kiinni tästä tunnelmasta, miten mä kuvailisin. Vähän saa tietyllä tavalla vähän ehkä creepy, mutta sitten ei tavallaan kuitenkaan vähän sellainen haikee. Jotenkin jännä. Jännä tunnelma kyllä. I remember something about being chastised. The house was holy. I was not allowed to harm it. I think I know most of them by heart still. I didn't have a lot of choices back then. Yeah. Mitä me nyt ollaan niinkun taas väär... Niin se löydettiin. Liquor ja Void Oak Leaves. Mistä helvetistä me noitakin löydät? Did Papa change this before he left? I think it's pointing to the same place still. No. Tää ei kumminkaan niin iso kämppä. Mä oletan, että tää on tässä vaan tää kämpän alue. Mitä me voidaan tutkia, niin... Kyllä me täältä ajan kanssa ainakin löydetään kaikki. I barely remember her. And I barely think about her onko tää jotain likööriä? It was time to let go. Jade green baijiu. High grade stuff, too. Nice! I'd almost forgotten about this little bottle of liquor. Take This it. should be more than good enough. Jaa. Eli saatiin seuraava. Eli sit sitä eliksiiriä varten vielä tarvittaisiin niitä hemmetin lehtiä. Onko siellä muuten? Before Papa left, I don't think the fire ever went out. He wouldn't let it. He said it was the beating heart of the house. I'm not sticking around very long. Next time. Mä ajattelin, että jos sinne jotenkin, en mä tiedä, poltettu jotain oksia siellä olisi ollut, en mä tiedä mitä mä mietin. They were happy here. For a brief time. And then... Attachments are risky. Especially when you live like we did, adrift between worlds. You just have to accept the risk. Adrift between the worlds. Eli periaatteessa niinku näiks... Periaatteessa tarkoittaa niinku story timea. Onko story time periaatteessa aika sellainen niinku selkeä paikka, ja sit nää on vähän niinku leijaillut vaan jossain, en tiedä. Best wine I ever had. There were no grapes in that world, but the berries they used, absolutely sublime. Oletaan, että nimenomaan tosta piti ottaa se likööri, mutta katsotaan mitä... Great wine, but not enough alcohol for my purposes. Also, boiling this would be sacrilege. Joo. Siinä on köys. Rope check. Se löytyy helposti. Eli sitten tosiaan niitä leavesejä. Sanotaanko, kun siellä oli se ovi niin kuin auki? Tuleeko... Siis ovi, siis ikkuna. Saataanko me sieltä
Much as I want to, I can't just wander down random paths today. I have prophecies to fulfill. All those years wanting to walk out that door, pass through the turnstiles, and never come back. Too many memories. Was I happy here? I was basically a prisoner, but I guess I didn't know any better. I thought Papa got rid of Hugsy. Did he find his way back? It wouldn't surprise me. Ja tosiaan uusi ääninäyttelijä tietysti Saagella nyt, kun se on aikuinen nainen, tai onko se vielä teini. Siinä rajoilla varmaan kun parikymppinen voisi olla. Niin, uusi ääninäyttelijä. Sopii mun mielestä erittäin hyvin ainakin tähän niin kuin ulkonäköön. Mut niin, no siis tässähän näitä no niin, What a mess. But there should be void oak leaves here. Mä nää oli tästä niinku koko ajan, sit mä kerkesin unohtaa ne, mut muistin sen, että täällä oli tää auki tää ikkuna. Leaf of void oak, nice and dry. Okay. I think that's it. That wasn't too bad. And there's still time on the clock. Joo. Time to boil up some elixir. En mä varmaan nyt jaksa tonne ylös, koska sinne me ettei kumminkaan päästä. Eikä me pistetä eliksiirit tulille. Eli pistetäänkö me likööri ensin? That's the alcohol heating nicely. Nice. Bit of a waste, but it's for a good cause. Joo. Ja onko se sitten... Mä en muista, ei niinkään järjestyksellä mun mielestä ollut hirveästi väliä. Sitä mun mielestä nää blossomit oli, en mä tiedä. No, this doesn't look right. I'll need to double check the compendium. Aha, ilmeisesti sillä oli jotain väliä. Dried leaf, crumpled to a fine dust. No, eipä se nyt hirveätä mokaa voinutkaan tapahtua. And whole blossoms? Perfect. Now it just needs to boil again. How do I know when this is done? Will there be a... Definitely a poof. Ja, aina pitää tulla sellainen posahdus, että tietää, että potioni on onnistunut. Looks the right color, and it's already cooled down. I love alchemy. So much easier than chemistry. Laws of science need not apply. Joo, ei se on vähän niinku molemmista maailmoista science ja magic. Procure a spatula. Oho, nyt väärä näppäin. The fuck is spatula? Ja missä mä teen spatulan? Enkä mä näitä yhdistä. Ei. Mä en oikeesti. Mun on ehkä pakko... Vedänkö mä ihan niinku sokkona? There's nothing I need in there. It's been so quiet up here since Papa left. Mun on kyllä pakko niinku googlettaa. Google Translatea tästä taas lennosta. Tuntuu olevan aika tuttua mulle viime aikoina pelailuja teessä. Spatula. Lasta. Siis niinkun... Lasta, siis sellainen niinkun... työväline. Lasta. Spatula. Procure en mä tiedä. Mä oon ihan pihalla. Mut niinkun... Lasta siis, vai niinku lasta siis, ei kun se on laasti. Mä rupesin miettimään niinku. Nyt rupeaa niinku suomen kielikin pettää. Mut siis niinku missä mun pitää tehdä ja mitä. Mä oon nyt jotenkin pihalla. If I was making a broth to cure path sickness, sure. Delaying death? Not so useful. The Hidden World of the Herbal Alchemist, a compendium of curious cordials, Volume 1. The sequels were garbage. Mä en nyt ihan ymmärrä. Pitääkö mun... Mä oletan periaatteessa, että sä oot varmaan täällä huoneessa jotain. Pitääkö mun juua? Ei. Kun mihin mä tavallaan niinkun... This should be long enough and strong enough to get me where I need to go. Where I need to go. Miksi mä en ymmärrä asioita? Where is that supposed to be again? It makes me a bit anxious to look at it, like poking a wound that hasn't quite healed. Mä en nyt... Procure... Miten sanotaan, että procure a spatula. Eli mä nyt oletan, että se nyt itse asiassa on todennäköisesti varmaan joku muu juttu, joka meidän pitää tehdä, ja sit se tavallaan kertoo, että missä meidän pitää tehdä mitäkin. Mut niin kun... Miten mä... Procure... Eikö se niinku jotenkin tehdä? Luoda... Mitä? Englanti! Miksi petät minut?
Mut ei tää nyt oikeastaan niinku... Eiks mä kaikki paikat aika lailla niinku tutkinut? Ei tää mun mielestä niinku ihan hirveästi pitäisi enää olla mitään. Spatula. Koskaan kuullutkaan. Katsotaanpa nyt ihan kaikessa rauhassa. Mä etten jaksais pistää nautusta poikki. Nää on kaikki vaan näitä bokseja ja furnitureja sun muita. Onks toi sama? Se on sama rehu. Mä oon kujalla. Kujalla mä olen. Mutta ei täällä niin kuin oo enää mitään mitä me voitais tehdä. Onks täällä joku lasta jossain? Keittiöstä sen tietysti loogisesti vois löytyä. Siinä on viini. Laatikoita. Koska tätä keittiöä mä itse asiassa hirveen hyvin oo tutkinut. Ei tää näin vaikeeta oo, hei. Spatula? Check. Voi mun kanssa taas. No? Rope, spatula, elixir. Check, check, and check. I think that's everything. With only minutes to spare, you'd almost think the stars are aligning on purpose. Except no stars, paths. Time to go knock down a wall. Okay. Break down the pricked up doorway, eli tämä. Joo. No, mä en tiedä mitä se profeesi kertoo, mutta kyllä tässä meni aika pitkä aika, että en tiedä. Tiesikö joku jo sillä, että täällä on Tikrugagone saagan ohjaksissa ja ei meinaa niin kuin löytää spatulaa. Lasta jäi. With my bare hands? No, Papa did too good a job with the masonry. Eli siis... Tätäkö mä tökin tonne väliin? Ei. What? Se mitä mun pitää... My destiny begins right here. Well, behind that brick wall. No millä mä ton tuhoon? Break down the brick... Niin siellä oli se... Joo, täällä oli se hammeri, eikö ollutkin? Tää on mauli, kumpi se nyt on. Darth Maul, muistaakseni näin. Kyllä, sledgehammer. This should do the trick. Nice. Mä sitä vähän niinku pidin silmiä aikaa, mutta mä ton spatula, missä se... Koska siis sehän oli tässä koko ajan, mä vaan juoksin vissiin sen ohi tästä iloisesti tähän potioneittain luokse. No, perus minä. Mut no niin, nyt päästään taas eteenpäin. Sinne meni. Kyllä tästä niinku vähän rupee silleen kutkuttaa. Tää oli vähän sellainen mukava rauhallisempi hetki tähän väliin, mutta... Kaikki asiat ratkee